uusi. Oho, mä en meinannutkaan huomata teitä, kun mä keskustelin Maniton kanssa noista valkoisten miehen toilailuista poilailuista. No niin, ja nokkelimat pokkelimat varmaan siellä kotona jo arvaskin, että tänään mä oon intiaanipäällikkö Istuva Touko Pouko. Mä ajattelin, että me voitais tänään keskustella siitä, että mitä on erilaisuus. Että jos joku on pikkasen outo, niin ei se tarkoita sitä, että sitä saa kiusata ja sen ohjelmia arvostella, koska kyllä se tietää, mitä siitä keskustellaan selän takana. Inkkaripinkkarit on rauhallista porukkaa, mutta rajansa kaikella. Voi tulla ja skalpeerata sut, jos niitä kritisoi. Aui, ui, ui. Mä ajattelin, että me voitais tänään askarella paskarella semmonen inkkarien perinnetyökalu. Vuotaraaputin paaputin. Ja tää kaulin sopii muotonsa puolesta siihen erittäin hyvin. Mut sillä aikaa kun mä täällä askartelen, niin te pikkuinkkarit siellä kotona ottaa luuripuurin käteen ja soittaa tänne Toukon tiipiihin ja kertoa omista sotakokemuksista ja skalpeeraus-palpeerausretkistä. Ja numerohan on tuttu puttu 0700 665 52 88 3 dolme ja nelkku kelkku. No niin. Tässä tää vuotaraaputin nyt sitten on valmiina. Ja tämmöisellä vuotaraaputtimella ne intiaanit sitten raaputti vuotaa. Arkisin. Nimittäin viikonloppuisin ne intiaanit, joiden ohjelmia arvosteltiin, skalpeeras tällä kaikki. Ei muuta kuin Valitettavasti sinne pääsi Toukolla hieman aika loppumaan kesken, mutta ei hätää lapset, viikon päästä Toukoselta ilmestyy taas iloksemme. Sillä ilohan se on, vai mitä? Me sen sijaan